Huomenta. Se olisi remonttipäivän aamu nyt. Kello on 6:30. Vitamiinit naamari. Sanotaanko näin, että olisi väsyttänyt vielä. Kun eilen ollut iltavuorossa ja tänään herätty ennen sian pierasua, niin olisi nukuttanut vielä, mutta ei auta. Ja siis vapaa päivä. Niin kyllä olisi nukuttanut vielä. Joo, tänään on luvassa sitten tuossa hetken päästä tavaroiden pakkausta ja evakkoon lähtemisen. Täytyy sanoa, että mulla on kyllä maailman parhaat työkaverit. Että kiitos vaan heille, jos heistä joku joskus tälle kanavalle eksyy, niin, ja jos juuri sinä katsot tämän videon ja koet olevasi minun työkaveri, niin kiitos vaan ja terveisiä. Joo, työkaverin kämpille tekemässä lähtöä. Mut tosin menen vasta yöksi, että päivä on touhua. Mut valmistaudun siihen. Tänään pitäis tossa sitten päivällä lähteä roplaa sitä autoa. Käydä ostaa se laturi ja semmoista autoremppahommaa ja pidelkää muistanne, että saadaan se auto kuntoon. Näin. Hitto, kun ei ole herännyt tähän päivään vielä. No, kello 9 kun lyö, niin ehkä olen vähän edes tässä maailmassa. Nyt vetelee niin jossain. Ei olla tässä päivässä vielä, vaikka ollaankin onneksi. Mut näin. Olisi on lähdettävä kohta kauppaan. On kyllä ihan kuutamalla vielä. Ja sit mä toivon, että mä saan nukuttua, koska aika aikaiset herätykset on tossa nyt alkuviikosta. Niin toivon, että saan nukuttua. Mutta näin. Kohta Viron miehet paukkaa ovista sisään ja sillä asti. Mutta tosiaan, hei, pakkasta ei ole enää niin paljon. Alle 10 pakkasta. Niin hei, ei tarvi niin pahasti palella. Niin jotain hyvää tässäkin. Ei että nyt närästä. Joo, maanantai 9. päivä ja Raijalle ja Raisalle vaan nimppareita aika runsaasti. Että kippis vaan. Ei sen kummempia. Mä rupean pakkailemaan kahvinkeittiviä ja petivehkeitä ja kaikki elämääni mukaan. Se mahtuu aika pieneen kassiin se mun elämä. Mutta mulla on roskiksetkin kaikki tossa. Kun mä lajittelen, niin siinä on pahvi, siinä on muovi, siinä on metalli, bio, seka, lasi. Ne on kaikki tossa lattialla. Tossa. Näpeästi laitoin ne siihen. Joo. Mut semmoista tähän aamuseen.
Kivaa alkanutta viikkoa hei kaikille. Niin koitetaan vaan jaksaa. Koitetaan vaan jaksaa. Kyllä tää tästä taas. Sitten kun herää tähän päivään, niin kyllä se siitä. Mulla on joka aamu tää sama. Mä vaan tuijotan. Yhtään järkevää ajatusta ei pyöri päässä. Pyöriikö niitä päivänkään mittaan, mutta mahdollisuus on isompi. Mutta ei tässä muuta. Maanantaita. Ja näin. Palataan. Mä tein teille remonttipäivitystä ja jotain paskaa tässä sitten, kun mä jaksan. Kiva maanantaita ja uutta viikkoa ja kaikkea kaikille. Niin nähdään taas ensi kerralla. So, moro.